Näitä laitetaan lintuja. Mikä? Tää lintu. Lintu. Mikä nyt menee? Hyvä. Pistelu. Niin se on. Se pisti aina täällä poikia järjestykseen. Toi! Ai mä tarkoitan yhtä huolta. Muotoilla on paljon pidempi pinta kuin tuolla. Se on ihan hyvä. Niin on. Ei ole heti käymässä niskakarvat pystyssä. Muisi aina tyttöjä leikittää, se köllöttelee. Nyt oli paha paikka. Ai, tuolta keikipeet. Potkii takaisin olla sitä. Ai tää nyt menee niin. Moto, älä nyt koko ajan siellä alimpana. Huolestuttaa vielä kuvataan. Niin. Moto näyttää, että on hyvät herrat. Älä mene aina. Ei, en anna puneen. Iskä, oot ykkötiin. Kiitos. Ai kiitos. Mikä Rode on mies siellä? Mitä nimiä on mies? Siinä on ne. Harjoittaa. Eihän tuo pysy pystyssä. Ei, se on hyvä. Puujalasta. Ja mä haluan niitä. Onko silmä on parantunut? Kanniko? Oi, nyt Halu pois. Mihin tää nyt kiinni? Se on ihan erilainen luonteelta tullut. Se on vähän semmonen pomotta. Vähän nuo naiset semmoiset tahtoo aina pomota. Tuli takaisin saitte toinen ulos. Mikä reiskahan se olet. Sille Hetihän tämä Narttu meinasi, että tässä pannaan kaappi järjestelmään. Niko oli ollut poissa. Niin. Älä isin sinne. Mihinkäs se nyt meni toinen? Se jäi tähän messään silleen Riikalle. Linnu. ei olekaan. Se Riikkahan jonnekin lähtee etelämpään tässä koulupaikassa. Joo, nyt on paha. Nyt on niin. Videoinut tuolla. No sehän video. Tule ylös, Linnea. Seiso kuin miehet. Jumpsikko. Aadepa se irti. Siitä kannattaa nahka lähtee kuule mukaan. Eikö me malteta sinne kahville ollenkaan? Oho. Ei tästä motosta mihinkä se kaatuu ihan yhteen. No niin, anna nyt se. Se on. Kato tuo miesten motorista, ne kehittyy hitaammin. Mä tipun meitä. Jähän meitä. Tää. No niin, se on taas. Helena. Äkkiä nyt. Ihan mahdoton. Oi mikä idea. Onko hän onnellinen? No kun näkee, että toinenkin käy siellä. Niin.